Tervetuloa mukaan Tutohokin Priikein ottelu ennakkoon. Ottelu käsitellään eilistä Lempäälässä pelottua vierasottelua sekä suunnataan katseet ja lauantain kotiottelun, jossa vastaan asettuu Jyp Akatemia. Lauantaina ottelu tänä toimii Mikaelin seurakunta ja ottelu on myös Majakaranan lähiöpeli. Haastattelussa tänään puolustaja Kalle Valtola sekä hyökkäjä Tomi Vilenius. Aloitetaan käsittelemällä eilistä lekiottelua. Eilen Lekia vastaan kärsittiin kirvelevä 2-0 tappio siitä huolimatta, että laukauksia saatiin 44 ja oli siellä rangaistuslaukosta ja tyhjää maaliakin, mutta pisteitä jäätiin tällä kertaa. No niin, Tomi Vilenius, eilen tuli Lekia vastaan 2-0 tappio. Mitkä mietteet siitä matsista jäi? No, kaveri 2, me tehtiin 0, me hallittiin termei pallohallinta 80-20, kaverilla kaksi uunia, meillä nolla. Se siinä jäi päällimmäiseksi mieleen. Vähän harmittaa, Kalle Valtola, mitä pitää parantaa lauantai että sieltä irtoa sitten voittaa? No varmaan sitä maalin on niin ainakin ihan ensimmäisen, että jos nolla tekee, niin aika vaikea niinku voittaa Sillä tuossa niinku keskimäärin, mutta sitten myös niin kuin pienistä virheistä ne ne että et jätetään ne niin virheet pois ja, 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 pelataan muuten hyvin. Lauantaina vastaan asettuvaa Jyp Akatemia vastaan on pelannut tällä kaudella kolmesti, voittaa joka kerralla. Seuraavaksi pelaajien mietteitä lauantai-matsista. Lauantaina tulee vasta JYPPÄ-akatemia, kolme voittoa akatemia vastaan alla tällä kaudella, niin millaista matsia odotat? No varmaan aika samanlaista kuin aiemmakin, että tota, kovaa luistelua ja kamppailua ja pojat sähisee ja me yritetään vastata siihen ja koitetaan pelata vähän fiksummin, niin sillä pärjätään. Sä iskit maali viimeksi kotipelissä akatemia vastaan, niin nähänkö lauantainakin maali? No joo, toivottavasti nähdään. Tehdään ainakin parhaamme, että semmoinen nähdään. Loppu vielä sellainen, että mä oon kuullut, että Vileniukset on lentäjä tulossa, niin lähdetäänkö viimeiseen roki vierasmatsiin charter lennolla? Kyllä tätä tota oli, oli, sen verran luokatonta tekemistä, että se olisi tehtävässä, että voi olla, että parempi, että mennään vaikka junalla. <laughs> yes, kiitos. Näistä tunnelmissa siis kohti lauantain kotiottelua. Hanki omat lippusi edullisemmin ennakkoon osoitteesta www.ticketmaster.fi. Nähdään lauantaina hallilla.